Kun olet ensin huomannut ajatuksiasi ja tunteitasi, voit siirtyä ankkuroinnin toiseen osa-alueeseen, joka on huomion palauttaminen takaisin kehoon. On hyvä huomata, että tämän harjoituksen tarkoitus ei ole paeta tai pyrkiä eroon sisäisen maailmasi myrskystä. Sen tehtävänä on palauttaa hallinnan tunne siihen, mitä voit oikeasti hallita. Koska et voi kontrolloida ajatuksiasi tai tunteitasi, laita ne vain merkille ja anna niiden lipua ohi kuin lehdet virrassa tai pilvet taivaalla. Se, mitä voit hallita, on se, mitä teet käsilläsi ja jaloillasi. Kun nyt aloitamme harjoituksen, voit istua alas tai seistä. Tärkeää on, että sinulla on rennon ryhdikäs asento ja jalkasi ovat maata vasten. Aloita harjoitus painamalla jalkojasi lattiaa vasten. Juuri nyt. Keskity vain painamaan jalkoja voimakkaasti lattiaa vasten. Ja tunne lattian tuki ja vakaus jalkojesi alla. Voit suoristaa hiukan selkääsi ja pyöritellä hartioitasi. Hengitä vielä lopuksi muutama kerta hitaasti ja rauhallisesti omaan tahtiisi sisään ja ulos.